Kristallikuvio Oy on kristallin syväkaiverrukseen erikoistunut yritys Pohjanmaalla. Suunnittelemme, valmistamme ja myymme persoonallisia sekä uniikkeja liike- ja edustuslahjoja. Jokainen valmistamamme tuote suunnitellaan pitkään kokemukseen perustuvalla ammattitaidolla. Lähtökohtana on aina asiakkaan tarve, johon tuote valmistetaan. Tarkan laserointitekniikan avulla valmistuu kristallin sisään erittäin yksityiskohtainen kuva. Tuotteemme valmistuu nopealla toimitusajalla, oli tilauksena sitten yksittäinen lahja, palkinto tai laajempi sarjatilaus. Vuosien mittaan kehittyneet pitkät asiakassuhteet kertovat siitä, että olemme aidosti kiinnostuneita asiakkaamme tarpeista. Yksilöllinen, arvokas ja arvostettu liikelahja, jonka voi ylpeänä ojentaa asiakkaalle.